Moi. Viimeksi BenTV:ssä mä kerroin, miten mun nuoruuden kommunistien ja muiden vasemmistolaisten sankarivaltiot on osoittautunut toinen toistaan pahemmiksi diktatuureiksi ja niiden valtaa pitävät toinen toistaan pahemmiksi diktaattoreiksi. Yksi näistä silloisista sankarivaltioista oli tietysti Kuuba, jonka vallankumousta lähdettiin Suomestakin joukolla tukemaan, osallistuttiin työprikaateihin Kuuban vallankumouksen hyväksi siellä itse paikan päällä. Tosiasiassa Kuubassa Fidel Castro ja hänen seuraajansa on riistäneet kansalta kaiken. Ne on vienyt kansalta leivän suusta, ne on vienyt sähkön, ne on vienyt vapauden tietysti, no sitä nyt ei Batistankaan aikana kyllä ollut, ei ole myöskään mistään demokratiasta tietoakaan. Näille kommareille silloin ja nykyään heidän punavihreille jälkeläisilleen, niin Kuubahan on tämmöinen sankarivaltio ollut, piikki suuren saatanan eli USA:n lihassa. Ja jos ei sitä nyt enää viime vuosina nämä punavihreät olekaan ylistäneet, niin ei ne kyllä myöskään ole mitenkään sitä tuominneet, vaan vaienneet. Vaienneet siitä, että kansalla ei ole ruokaa, ei sähköä, ei leipää, ei demokratiaa, ei vapautta, ei ihmisoikeuksia, ei mitään. No nyt siellä Kuuban kansa on noussut kommunismia vastaan. Voi olla, että ne kyllä tukahdutetaan, sillä jos Kuuba jotain osaa, niin se osaa salaisen poliisin toiminnan. Ja sitä on viety muun muassa Venezuelaan ja muuallekin. Kuuban johtaja on pyytänyt kommunisteja, vallankumouksen tukijoita kadulle, panemaan kuriin näitä mielenosoittajia. Anna Kontula, sä oot kertonut, että sä oot Suomen viimeinen kommunisti, vai miten se nyt olikaan? Kai sä oot jo pakkaamassa laukkuja, että sä lähet sinne Kuubaan varjelemaan Kuuban vallankumousta ja panemaan kuriin näitä mielenosoittajia. Sullahan oli harrastusta lähteä Israeliin ja muualle osoittamaan mieltäsi ja puuhastelemaan, niin kai nyt Kuubassa, jossa ihmisoikeudet on viety ja demokratiaa ei ole ja ihmisoikeuksia ole, niin kai sä nyt sinne meet sitten, mutta et kai tukemaan vapautta ja demokratiaa, vaan tietysti tukemaan kommunistihallintoa, joka ei tietystikään tällaista mitään kansalle ole suomassa. Aivan toinen juttu. EU:n ilmastoasioissa on tällä viikolla edetty ja nämä on tarpeellisia toimia. Kyse on tietysti siitä, että kuka maksaa. Kuinka paljon suomalaiset ja Suomi, kuinka paljon muut eurooppalaiset maat ja kansat. Muut Suomessa, paitsi vihreät ja vasemmistoliitto, lähtee siitä, että pyritään siihen, että suomalaiset ei joutuisi kohtuuttomasti maksumiehiksi, vaan maksamaan vain oman oikeudenmukaisen osuutensa. Tätä tarvitaan sillä, että ajetaan kansallista etua. Mutta sehän ei sovi vihreille, sehän ei sovi vasemmistoliitolle. Onneksi muille puolueille sopii ja sopii hyvin. Yksi juttu, kun vihreistä puhutaan. Ville Niinistöhän on hyvin pettynyt tuohon Maria Ohisaloon. Ja kun tuli takkiin kunnaisvaaleissa, niin Ville johdolla on ryhdytty nyt pörhistelemään ja oikein nostamaan profiilia. Ja nyt odotetaan, että budjettiriihessä käydään kova tsemppi vihreiden toimesta. No varmaan käydäänkin, mutta minä en usko hallituksen hajoamiseen, sillä ei vihreiden kannalta parempaa hallitusta voi olla kuin tämä punavihreä vasemmistohallitus, jota kepu pönkittää. Siellä pannaan rahat aina kaikkeen, otetaan lisää veroja, otetaan lisää velkaa, ei huolta huomisesta. Vihreille tämä politiikka käy. Moi. Yes, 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 yes.